Kiitos tosi paljon, kun kerrotte teidän kaikille kavereille tilaa meidän kanavaan. Koska teidän ansiosta me saadaan 100 000 tilaajaa, ja sitten meidän äiti tulee videolle, ja meidän isä tulee videolle sen äänellä, ja sitten 100 teistä pääsee meidän kaa Helsinkiin tekemään tosi hauska juttu. Ja mä oon Sofia. Ja nyt kun tosi moni on kysynyt kakkososaa, kumpi mieluummin haasteeseen? Niin nyt mä aitan tehdä se. Näin säännöt on, että aina toinen kysyy, kumpi mieluummin kysymykset, vaikka esimerkiksi... Kumpi mieluummin, kissa vai koira? Niin, ja sit sun pitää vastata, että kumman mieluummin sä haluisit tai kumman mieluummin sä tekisit. Nyt aloitetaan. Kumpi mieluummin? Että pystyisi hypätä korkeammalle kuin pilvenpiirtäjä vai juosta nopeammin kuin luoti? No, mä oon aina halunnut lentää, niin mun on pakko sanoa pilvenpiirtäjä, koska se olisi tosi upea, jos pystyisi hypätä korkeammalle kuin pilvenpiirtäjä. Niin, siis oikeesti tosi siistiä hypätä niin korkealle. Ja mäkin, se olisi kyllä kätevää, että pääsis nopeasti juokseen. Juoksemaan ja voitais kaikki juoksukisat. Niin. Mutta kaikissa tanssiesityksissä on sit silleen Wiki! Hyppää vaan ja sit se voi pyrhansteen ja sit kaikki tuomarit silleen wow! Se olisi tosi hauskaa. Se on vuoden kysymys. Okei. Okay. Asuisitko sä mieluummin yksin koko maailmassa ja yksin sä tosi rikas, mutta sä olisit vaan yksin, vai asuisitko sä ihan pienessä tällaisia sille, että jos paljon rahaa, niin sun perheen ja kavereiden kanssa? Ihan, mä tekisin silleen, että ihan pienessä talossa kaikkien ystävien ja perheen kanssa, koska ystävät ja perhe on kaikista tärkeintä. Mä tekisin ihan sen. Koska pystyy itse tehdä rahaa. Niin vai. Haluisit sä mieluummin, että sä pystyisit muuntautumaan milloin vaan sä haluat merenneidoksen takaisin, niin sulla olisi taikavoimia? Vai et sä pystyisit muuntautumaan ihan miksikä vaan eläimeksi ja takaisin ihan millä vaan haluat? Mä tiedän miten mä vastaan tähän todellakin merenneidoksi, koska mä etiin katsoa Helsingin kaupungin teatterille se pieni merenneito. Ja siinä me nähtiin niinku merenneitojen elämä ja se näytti niin upealta, joten mä olisin todellakin merenneito. Okei, siisti. Mä olisin ehkä mieluummin, että mä pystyisin muuntautumaan ihan miksikä vaan eläimeksi, koska se olisi niin siisti vaan olla ihan mikä vaan eläin ja pystyy vaikka olla delfiini tai jos merenneitokin olisi eläin, niin sit siihen pystyisi muuntautua. Niin, mä olisin tietenkin eläin. Super. Okei. Haluaisitko sä mieluummin, että saisit lemmikiksi lohikäärmeen, joka syöksee tulta, vai sitten alikorniin? Eli yksisarvisen, jolla on siivet. Kaikki tietää jo, mitä mä valitsen. Kaikki tietää. Sä tietenkin otat lohikäärmeen. No ei, mä otan yksisarvisen. Tai yksisarvisen. Mutta siis, koska mä oon kattanut noita sitä lohikäärmesarjaa, sitä, miten kouluttaa lohikäärmeesi. Ja siinä lohikäärmet on niin siistejä, siinä on lemmikeinä lohikäärmeet. Niin haluaisitko lohikäärmeen? Oi, koska me asutaan samassa perheessä, niin jos sulla olisi yksisarvinen ja mulla olisi lohikäärme. Niin molemmat olisi tavallaan lohikäärme. Joo. Joo. Strateginen ajattelu. Todellakin. Okei, okay, mun vuoro. Haluaisit sä mieluummin, että sä et söis sun koko elämän aikana yhtään pizzaa? Vai et sä söis pelkkää pizzaa sun koko elämän? Ja tähän voi vaihtaa siis oman lempiruuan tähän kysymykseen. Eli mulla olisi varmaan sushi, takot ja pasta. Sushi ja pizza mulle ja vegepuikot ja risotto olisi kans mulla. Mulla on monta lempiruokaa, jos pystyt silleen, että mä söisin niinku pelkkiä mun lempiruokaa, kun mulla on oikeesti niin monta lempiruokaa. Niin. Niin joo, muuten. Vai
No mä ehkä tekisin silleen, että... Mut toisaalta jos syö pelkää ruokaa koko ajan, niin sitten syö ruokaa. No, siis samaa ruokaa, lempiruokaa. Niin sitten ja koko ajan, niin sit voi niinku kyllästyä siihen, niin tulla niinku... Voi tulla sellainen älkää olo. Mä en oo varma. Mä ehkä olisin silleen, mä en syis yhtä mun lempiruokaa. Niin, koska mulla on niin monta, niin jos mä en syis yhtä, niin se olisi niin hajattu. Mut siis koska, jos mä en syis vaikka risottoa tai jotain semmoista, niin, tai pastaa, niin kyllä mä ehkä silti pystyisin elämään. Mut jos syö yhtä samaa ruokaa, niin siihen voi kymmästyä aika helposti. Niin voi. Ja sitten saa kaikki siihen hyviä aineita. Mä tekisin samoin kuin se. Suoriksi. Okei, mulla oli tää mielessä ja tää on tosi kysymys. Haluaisin se mieluummin, että se pystyy sit teleportata ihan mihinkä vaan paikkaan, vai että se pystyy sit lentämään? No mä oon nähnyt niin paljon unia, missä mä lennän ja meidän mikä mä oon Peter Paninkaa, että säkin tulit mukaan. En mä haluaisi periaatteessa lentää. Teleporttaaminen olisi tosi kätevää. Mä tiedän, mitä mä tehdään. Mä haluaisin teleporttaa. Mulla on ollut tämän mielessä tosi kauan. Siinä mä ajattelin, että siis kun mä saan teleporttaa, mä saan tavallaan lentää silleen, että mä teleporttaan pyrönpyrinen päälle. Hyppää sieltä alas ja sit kun mä oon mennyt siinä keskivälissä, mä menen pallomereen. Se olisi kyllä tosi siisti. Mutta mä tekisin ehkä mieluummin silleen, että mä kyllä lentäisin. Mä kyllä kuinka nopeasti lentäisin, jos lentäisit yli yhtä nopeasti kuin auto tai vielä nopeammin, niin tietenkin lentäminen. Mutta mä ottaisin lentämiseen ihan muuten vaan, jos ei edes lentäisi nopeasti, kun mä niin oon halunnut niin vitteitä lentämättä silleen. Teleporttaminen olisi siistiä, mä oon niinku säästilee. Nyt mä teleporttasin. Wow, ja nyt mä teleporttasin takas. Niin, sitten mä tietenkin lentäisin, se olisi... Mä kyllä teleporttaisin, ja sitten kun mä teleporttaisin, niin sitten jos vaikka joku... Sitten mä voisin mennä tyyliin karkuun ja päin kun tulee yhteen. Mä vois vaan lentää. Okei, mulla on tosi hyvä kysymys mielessä. Kuvittele maailman isoin maailman isoin pizza. Tai maailman isoin sun lempiruoka. Pizza! Niin iso kuin mahdollista ja niin paksu. Okei, maailman ihan isoin lempiruoka. Et haluaisitko mieluummin syödä sen itse vai antaa sen joillekin Afrikan nälkäisille lapsille, joillekin katulapsille, keille ei ole ruokaa? Mä tietenkin antaisin sen. Joo. Mut jos et pysty syömään sitä sun koko loppuelämää? Antaisin. Sama. Mä antaisin tietenkin, koska joillain ei ole yhtään ruokaa. Ja meillä on kumminkin ihan hirveästi. Jotkut ei edes niinku pääse kouluun. Mä tietenkin antaisin sen jälkikatulapsellakin. Mäkin. Tällainen oli tää kumpileikki. Tähän voi oikeesti keksiä ihan mitä vaan kysymyksiä. Tää on tosi kiva leikki. Niin ja täällä voi olla vaikka jos on pitkät automatkat tai vaikka jos on vaikka junassa tai ihan millä vaan. Niin, tai vaikka ruokapöydässä. Ihan millä vaan. Tää on tosi hauska leikki. Voi keksiä ihan mitä vaan kysymyksiä. Niin ja toivottavasti te nyt leikitte täällä mukana meidän kanssa. Koska tää on oikeesti niin kiva peli. Niin on. Ja meillä on just Instassa menossa Miendai arvonta, joten meillä on molemmat Miendai vaatteet. Joten muistakaa käydä katsoa sieltä Instasta. Ja huomenna, jos te haluatte tulla moikkaamaan meitä, huomenna lauantaina kello 11 Lahdessa Sokoksella. Niin tulkaa sitten katsomaan meitä ja te voitte ottaa megakuvia ja joulukukikastuvia. Kiitti, kun katsoit tämän videon. Ja peukuttakaa tämä video, jos tykkäsitte. Ja tilatkaa meidän kanava, ja sitten vielä tilanne ja kertokaa teidän kaikille kavereille. Ja seuratkaa meidät Instassa. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moikka!